No terves. Tänään meillä on työn alla sitten Nissan Leafin etähallinnan henkiin herättäminen. Eli Nissan on tehnyt Katalan tempun ja katkaissut etäyhteydet kaikista, oliko se nyt 2020 siitä vanhemmista Leafeista. Ykköskoppanen on helppo tapaus vielä, siihen voidaan etähallinta laittaa suoraan OPD-portin kautta, mutta tämä kakkoskoppanen on sitten vähän hankala, kun OPD-portti ei ole hengissä enää silloin, kun auto on sammuksissa. Joudutaan kytkemään tuonne yhden ohjainboksin väliin sitten piuhat. Tässä olisi nyt vermet, millä pitäisi saada etähallinta toimimaan. Eli tässä on OVMS:n purkki, eli Open Vehicle Monitoring System. Käy vähän joka autoon. Tarkentaisiko tää tuo OpenVehicles.com. Eli tämä purkki kytketään auton väylään, niin saadaan etähallinnat toimimaan. Siinä on sitten satelliittiantenni ja GSM-antenni mukaan. Tämän mukaan tulee hologrammi SIM-kortti. Eli tällä saa halvemmalla etäyhteydet toimimaan kuin näillä suomalaisen operaattorien laitenetillä. Tässä on sitten tämä mielenkiintoinen osuus. Eli meidän pitää ottaa tuota mittarisotakaan ohjainboksista piuha irti ja kytkeä sinne omat liittimet. Eli käytännössä niin tässä on sellainen ongelma, että tätä kaapelia ei saa valmiina. Eli käytännössä kaikki johot laitetaan yhteen, toinen on uros ja toinen naarasliitin. Tämä tulee sinne piuhan väliin. Ja sitten tämä ohjainboksiin tulevat johdot, niin ne yhdistetään sitten näihin tiettyihin piuhoihin. Niin saadaan virrat ja päästään tuonne auton käänväylään käsiksi. Nyt ollaan sitten tässä tilanteessa, että kaikki johdot on juotettu yhteen. Meillä on edelleen epäselvää, että mihin nämä kytketään. Minulla on tässä kyllä kytkentäkaavio. Mutta jonkun tietojen mukaan näissä liittimissä on tämä piuhajärjestys peilikuva verrattuna mitä tuolla autossa on. Eli meidän pitää nyt autosta sitten ottaa liittimet näkyviin ja tutkia, että onko tämä nyt peilikuva vai ei. Nyt täällä naarasliittimessä ei tämä tietysti näy. Laitan tuohon mustaa väriä. Tässä on ylärivin vasemmapuoleen ja täältä johtojapuolet katsottuna on nyt olisi 12 ja alarivin vasemmapuoleen ne on 24. Tosiaan, että nämä saattaa olla peilikuvat. Ja se pitää selvittää ennen kuin saadaan tämä ohjainboksin liitin tänne. Okei, tässä tämä auto on ja koska meidän pitää virrat katkaista tästä vehkeestä ennen kuin lähdetään liittimiä irrottamaan, niin laitetaan tänne vähän pönkää pyörän takia. Tässä on Loivamäki. Sama toiselle pyörälle. Noin. Nyt ollaan autossa, niin painetaan 2 kertaa virtanappia, että tämä menee valmiusasentoon. Noin, syttyy nuo merkkivalot ja sitten vaihde vapaalle. Noin on vaihde N:llä. Sitten vaan napataan akukenkä irti. Sitten vaan napataan akusta piuha irti. Eli kun se auto on tässä valmiusasennossa, niin silloin se ei lataa tätä 12 voltin akkua. Niin silloin se on turvallisinta ottaa irti. Pistäpä hankki. Noin, nyt on sähköt poikki. Nyt kun ollaan täällä autossa, niin sit vaan aletaan purkamaan. Noin. Täällä on ristipääruuvi, mikä pitää tätä ilmaritimää. Avataan. Näitä kanitan tällä irrotustyökalulla.
takaisin ilmasuutin. Sitten tässä on yksi ristipääruuvi, mikä pitää tätä osaa paikalla. No niin, nyt alkaa purkaa. Täällä on sitten hätävilkkukatkaisija johtu, minkä voi irrottaa, mutta tämällä voi laittaa vaan tähän päälle. Ei tarvitse irrotella mitään, eli nyt tää puoli on selvä. Tällä puolella on melko vastaava operaatio. Otetaan tää sulakerasi ja kansi auki täältä. Tää rytilä pitäisi lähteä tästä vaan nykäisemään. Se irtosi, nää vähän lähti täältä. Täytyy laittaa paikalle. Näkyykö se nyt tuossa valossa? Noin, se on kasassa. Sitten lähtisi tämä osa. Noin. Ja sitten päästään mittariston kimppuun. Viikset sivuun ja taas kammetaan täältä jostain. Noniin, se lähti. Täällä on tää johtoliitin. Noin. Mittaristo on 3 ruuvillakin. Irrotetaan. Noin, nyt meillä on mittaristo käsissä. Olisiko nämä tarpeeksi peritetty? Otetaan vaan tuonetta. Joo, jos se nyt pysyy siinä. Eli täällä on nyt meidän ohjainboksi, mistä ollaan kiinnostuneita. Otetaan sitä kamera täältä. Eli tähän purkkiin nyt kytketään se meidän etähallintasysteemi. On täältä liittimen irti. Noin. Ja nyt meidän pitäisi täältä selvittää, että mikä piuha on mikäkin. Onko ne meidän Kiinan liittimen järjestys oikea vai väärä. Pitää nyt ensin etsiä maajohdot, eli jos täältä käy ilmi, niin 5 on ground. Sitten toisessa rivissä 13, 14, 15 ja 17 on ground, eli maajohdot on kaksi samassa kohtaa olevaa, mutta kummassa reunassa liitintä. Tuonne neula ja tuon nuppineulat tuonne liittimeen. Sillä se onnistuu. Tuon mittarin piippausasentoon. Eli jos nyt kosketan tuota ja täältä jotain metalliosaa. Okei, se on maissa.
Eli nämä kaksi on maissa, onko nämä vielä yhteydessä toisiinsakin? Okei, eli jos nämä nyt on maajohdot niin kuin näyttää, niin sen perusteella voisi olettaa, että tämän liitin hässäkäpiuhat on juuri niin kuin peilikuvana. Eli jostain syystä niissä on tuo järjestys eri. Näis kokeilen, sopiiko liittimet paikalle. Okei, eli liitin kävi tänne auton päähän. Ja onko se tuonne ohjainboksikin vielä? Joo, eli liittimet käy suoraan paikalle, niissä ei ole mitään ongelmaa. Eli nyt nämä on vaan toi D9-liitin niin on laitettava vaan nyt sillä periaatteella, että liittimet on peilikuvan. En tiedä erottuuko tästä, mutta niin tässä liittimessä on merkattu piuha 12 ylärivistä tänne vasempaan, mutta oikeasti se 12 on täällä oikealla. Ja 24 on merkattu vasempaan, niin se on täällä oikealla. Eli sen mukaan nyt mennään. Okei, nyt ollaan autossa takaisin, eli näytetään tämmönen hässäkkä. Eli nyt olen juottanut näitä piuhoja yhteen. Sitten selvitellään, että onko meillä oikeat signaalit. Eli en laittanut vielä näitä kutistesukkia näihin, koska haluan selvittää ensiksi missä on mikäkin. Eli tarkistetaan maadoitus ensin, se näyttää tuossa piuha 3. Hetkinen, tuonne. Sitten otetaan mittarit avuksi. Tästähän se lähtee. Eli laitan tuonne kojelauvan takana olevaan metalliosaan ja kokeillaan ensin piippaa. Joo. Tuonne metalli ja nyt tuosta maadoitusneulasta pitäisi piipata. Okei, meillä on maadoitus kohdillaan. Sitten voisi katsoa vaikka toimisi on 1 Vehicle CAN Communication Circuit, se menee pinniin 5. Ja sitten täällä on, missäs toinen? Sitten piuha 13 menee, on toinen. Tämä Vehicle CAN Communication Circuit. Ja se menee meidän pinnin 4. Eli koska meillä on CAN-väylän päissä on 120 ohmiset vastukset, niin nyt noin 2 pinnin välistä pitäisi löytyä 60 ohmia, kun mitataan. Jos nämä on oikein kytketty. No, pannaan nyt edes ohmialueelle, tämä voi auttaa. Eli näistä pitää löytyä nyt 60 ohmia. 62 ohmia löytyy tästä väylästä, eli ne on ok. Sitten seuraavat on, laitaanko vaikka tää IT-CAN. Eli H-piuha menee tonne IT-CAN Communication Circuit H viepi jo piuhan 8. Sinne neula. Ja sitten IT-CANin toinen piuha vie tonne 6.
Niin nyt noiden välistä pitäisi löytyä 60 ohmia. Laitetaan taas mittari tuohon ja katsotaan. Eli noiden välistä 60. Täältä löytyy 120. Vai voiko se olla tuo ohjainpurkki sitten, siellä on se toinen 60 vastus. Se on ehkä mahdollista. Eli jos tuo kaapeli on paikalla, niin sitten sieltä löytyy vasta se 60. Onko se paikoilla täältä? Noin. Mahtuuko kaikki kuvaa vielä? Tuossa on nyt nuo 2 piuhaa. Katsotaan nyt kun johto on paikallaan tuolla purkissa. Ai nyt ne virtaa. Tuolla. No niin. Joka on ehkä huono näkyväisyys. Nyt on 61 ohmia, eli okei, eli se toi ITCAN Communication Circuitin toinen pää oli tuossa purkissa, mikä tuo nyt olikaan. Okei, eli se väylä on ok. Ja sitten mitäs meiltä vielä puuttuu? Sitten on tää, missä ei ole mitään tietoa, on viiva L ja viiva G. Eli se on joku väylä. Se menee 7 ja toi menee 2. Eli laitetaan taas. Neulat noihin reikiin ja mittari tähän ei nähdä. Vähän ahdasta täällä. Mutta eiköhän tämä tästä. Eli näiden välistä pitäisi nyt löytyä se 60 ohmia. No, pysyis pohjassa nää neulat. Eli kädet on. Se on semmoinen hankala. Nyt se lähtee pois. Täältä löytyy joku. Taas ottaa johot yhteen. Milläs nämä nyt saa pysymään paikalla? Okei, nyt sain 61 ohmia, eli kaikki 3 känväylää toimii ja maadotuspiuha löytyi. Plussaa nyt ei varmaan saa mistään tarkistettua, mutta ennen kuin laittaa akukengän kiinni. Uskotaan, että nämä on nyt ok. Eli nyt laitan vaan tänne nämä kutihdesukat paikalle ja silloin tämä on piuha valmis. Noin, piuhahässäkkä olisi kolvailtu loppuun ja laitettu paikalle. Laitetaan tuohon nippusiteen vedon poistajaksi, ettei tähän 9-piikkiseen liittimeen tule ongelmia. Eli ne on nyt kaikki siellä. Sitten vaan pitää ujuttaa tää. Ajattelin, että laitan tuohon jalkatilan alahyllylle sen etähallintapoksin, niin ujutetaan tää piuhat jostain välistä tonne alas. Niin, nyt ollaan näin pitkällä, eli laitan nyt ne antennit tuohon, eli tuo pitkä on tuo GSM-antenni ja sitten tuo satelliittiantenni, tuo tikkuaskin näköinen, eli ujottelin piuhat, ne mahtuu varmaan tästä välistä ja sitten tuonne kojelaudan alle. Ja ujutin sen 9-piikkisen liittimen tänne, eli nyt tää etähallintaboksi on täällä ja kaikki piuhat tulee sinne. Noin, laitoin tuota mittaristokehystä sen verran paikalle, että sain näihin nappuloihin tuleva johon paikalle, niin sitten se ei siitä kiukuttele. Eli nyt koitetaan akun piuhaa kiinni ja katsotaan miten käy. No niin, sieltä. Kipunoiko kovasti? Ei liian kovasti.
vaan kiristetään. Eli nyt kun meillä on virtaa, niin päässään kokeilemaan. Tarkentaako tämä? Ei tarkenna. Siinä on ohjeet. Eli OVMS-boksissa pitäisi olla wifi-verkko, mihin liitytään, ja katsotaan miten käy. Joo, oli tuossa yhteyksiä pystyy saamisessa aika jumppa. Eli tosiaan ton OVMS ohjeen mukaan kun lähdettiin menemään, niin ensin täytyy tehdä se OVMS-boksi wifi-verkkoa, tunnarit, ja sitten sinne täytyy tietysti pääkäyttäjätunnukset tehdä. Ja sitten pitää tuonne OVMS-palvelimille, mihin tiedot menee, sinne täytyy tehdä käyttäjätunnukset ja sitten vielä tämä SIM-kortin tunnarit. Minä vasta näytän sen, kun tarkentaisin. Eli tuossa lukee hologram.io kautta start. Miksi ei tämä tarkenna? Ja siinä pitää aktivoida tämä SIM-kortti ja laittaa tämä ID, minkä päällä nyt minun peukalo on. Ja sitten lähtee nettiyhteydet. Näin ikkäästi. Nyt olisi kojelauta takaisin kasassa ja boksin sai menemään tänne alahyllyn päälle. Se ehkä näkyy tuosta. No ei nyt hirveän hyvin näy, mutta tuolla se on tuonne hyllyn päällä. Ei se on nyt jemmattu siihen. Ja nämä antennit nyt jäi tuohon. Eli sen puolesta kaikki ok. Joo, pitäisi muistaa videollekin jotain laittaa. Eli tässä on tämä auto alkuperäinen etähallintaboksi. Sieltä otin nyt nuo 2 piuhaa. Tuo sinisen ja violetin pistin poikki. Eli millä tämä yhdistää sinne autokänväylään itsensä. Eli nyt lämmitys toimii etänä, kun ollaan saatu tämä alkuperäinen purkki pois täältä kytkennästä. Nyt on boksi paikalla, eli ne ruuvit on siis, tässä on 1, tuossa on toinen ja sitten 3 on tuossa alhaalla. Nämä kun ottaa nämä 3 ruuvia irti, niin sitten tämä peltilärpäke lähtee, missä tuo etähallintaboksi on kiinni. Noin se olisi hanskalokero paikalle. Täällä ei ole mitään ihmeellistä. Tässä on 4 ruuvia tuossa yläreunassa. Ja alareunasta löytyy myöskin 4. Musta nyt täällä on 2 ja toisessa reunassa on 2. Eli niillä menee. Sitten ei tarvitse kun tää päätylevy enää tyrkkiä paikalle ja takaisin. No ja siellä on päätykin paikalla, eli homma on nyt valmis.